Terve. Mä oon Aaltosen Johanna ja tuosta HB-yhtyeestä. Ja vähän tämmöisestä kirjasta kuin Raamatusta haluaisin tässä kertoa tai siitä, että mitä tää mulle merkitsee. En ole oikeastaan ehkä aina lukenut niin hirveästi Raamattua. Tietysti voisi sanoa, että varmaan niin kuin rippikoulussa on tullut enemmän sitten tatseja tähän kirjaan, mutta voisi sanoa, että niin kuin sitten siinä mä oon ollut suurin piirtein 17, vähän ennen kuin täytin 18, kun sitten olen saanut tulla uskoon. Ja voisi sanoa, että siitä lähtien tämä kirja on ollut kyllä mulle ihan todella tärkeä. Että voisi sanoa, että se mitä löytyy näiden kansien välistä, niin on niin kuin se, mihin mä ainakin yritän ja haluan mun elämäni rakentaa. Että täällä oikeastaan kerrotaan kaikki se, mitä pieni ihminen eläkseen tarvitsee. Ja yhden kohdan ajattelin, että lukisin täältä. Mulle tämmöisen tärkeän on psalmi 103, jakeesta 11. Sillä niin kuin taivas on korkea maan yllä, niin on Herran armo suuri niille, jotka pelkäävät ja rakastavat häntä. Niin kaukana kuin itä on lännestä, niin kauas hän siirtää meidän syntimme. Jees, kannattaa lukea. Hyviä lukuhetkiä.